Tervetuloa Vinkkanyysin ajankohtaisohjelman pariin. Tässä lähetyksessä aiheena on kulttuuri ja raha. Katsomme, millaisia ajatuksia kulttuurinen omiminen herättää, entä millaisia tuntemuksia jalkapallon superliiga saa aikaan urheilumaailmassa. Ensimmäisenä perehdytään Oulun kaupungin kulttuurin rahoitukseen, mistä se koostuu ja mitä mieltä kunnallisvaaliehdokkaat ovat kulttuuripääkaupunki 2026 hankkeesta. Oulun kaupungin kulttuuriin käytetty raha on herättänyt viimeisen vuoden aikana keskustelua. Muun muassa kulttuuripääkaupunki 2026 hanke sekä kaupungin teatterin rahoitus ovat jakaneet mielipiteitä. Kulttuuritoimintaa Oulussa tuetaan tänä vuonna 31,2 miljoonalla eurolla. Tämän vuoden budjetti on noin 1 000 000 euroa viime vuotta suurempi. Kysyimme SDP:n, Vasemmistoliiton ja perussuomalaisten kunnallisvaaliehdokkailta, minkälaisia ajatuksia kaupungin kulttuurirahoitus sekä kulttuuripääkaupunkihanke herättävät. Näen sen niin, että tämä on erittäin hyvä kaupungin kehittämishanke. Tämä ei ole pelkkä kulttuurityön hanke, vaan tämä on koko kaupungin kehittämishanke. Minä olen sitä mieltä, että Oulu ei olisi kannattanut alun perinkään hakea sitä kulttuuripääkaupungiksi, koska se on niin kallis investointi, että jos Oulu sattuu saamaan sen, niin siihen menee 20 miljoonaa. Ja me ollaan jo nyt 1 000 000 käytetty siihen millekään hakuprosessiin. Sehän nyt tietenkin näkee, jäi nähtäväksi, miten onnistunut tämä hanke on. Voittaako se Tampereen ja Savonlinna, mutta eihän tämä onnistumista kuitenkaan pelkästään tämän kansallisen kisan voitolla mitata. Ehdokkaat listaavat mielestään tärkeimmät kulttuurin rahoituskohteet. Kulttuurin ulkopuolelta ehdokkaat löytävät myös jotain yhteistä. Kyllä se nuorisokulttuuri on, että nuorisossa meillä on vetovoimaa, että siihen käyttäisi enemmän kuin tähän vanhustaiteeseen. No, se akuutti tarve on etenkin siellä niin kulttuurin harkinnanvaraisissa avustuksissa. Oulun kokoisessa kuvataidekaupungissa pitäisi olla myös niin kuin hyvin hoidettu ja myös niin kunnianhimoisesti hoidettu kuvataidekokoelma. Itse näen hyvin tärkeänä, että me Oulussa tuetaan hyvin monipuolisesti oululaisia kulttuurityöntekijöitä ja oululaista kulttuuria, mutta erittäin tärkeää mun mielestä olisi myös se, että me huomioidaan tämä kolmannen sektorin toiminta. Jos nämä rahat, jotka on varattu kulttuurille, niin sijoitettaisiin johonkin muualle kuin kulttuuriin, niin mihin sä sijoittaisit näitä rahoja? Mikä olisi vaikka ykköskohde ja mikä olisi vaikka toinen? No esimerkiksi tähän nuoristen psykiatristen hoitopaikkojen lisäämiseen ja psykologien palkkaamiseen, kun se on meillä huolestuttavalla tasolla. No varmasti olisi hyvin paljon tarvitsijoita, mutta jos nyt näin äkkiä joudun tähän vastaamaan, niin sanon näin yleisesti, että antaisin varmaan lapsille. Nuorisotyöttömyys on se, mitä vastaan meidän pitäisi yrittää ja kaikkien kamppailla, myös kulttuurin keinoin. Oletko sinä törmännyt kulttuurisen omimisen käsitteeseen? Se tarkoittaa sitä, kun eri kulttuurista tuleva lainaa toiselle kulttuurille kuuluvia tapoja, perinteitä tai symboleja ilman lupaa ja kunnioittamatta niiden taustaa. Toimittajamme Anu Kauppila haastatteli Silja Hyrkästä aiheesta. Kulttuurisella omimisella tarkoitetaan sitä, että eri kulttuurista tuleva lainaa toiselle kulttuurille kuuluvia tapoja, perinteitä tai symboleja ilman lupaa ja kunnioittamatta niiden taustoja. Joskus tarkoitus on saada taloudellista hyötyä ja joskus kyse on vain tietämättömyydestä. Sri Lankassa syntynyt ja parin viikon ikäisenä Suomeen adoptoidulla Silja Hyrkkäällä on paljon kokemuksia eri kulttuureista. Hyrkkään mielestä kulttuuristen piirteiden hyödyntämistä taloudellisesti tulisi harkita tarkkaan. Jos on tehty sillä hyvää maun rajoissa, niin miksi ei? Ja sitten jos taas se menee sillä niin hyvää maun sillä vähän niin epäilyttävälle puolelle, niin sitten ehkä en ole samaa mieltä siitä. Sä oot syntynyt Sri Lankassa, joo. Niin koetko, että voisit käyttää niin oman synnymaan kulttuurisia piirteitä, niin kuin pukeutuminen tai joku muu tyyli niin sitten omassa elämässä nyt täällä? En koe, että voisin käyttää niitä piirteitä, että
sanotaanko, että ne on ehkä tärkeämpiä mun vanhemmille, niin srilankalaisen kulttuurin tämmöset, niin kuin pukeutuminen ja ruoka ja nämä tekstiilit. Me mietittiin silloin, että annettaisiko me Olivialle joku srilankalainen toinen nimi, mutta sekään ei tuntunut omalta. Niin ei. Jyrkäs vietti vuoden vaihto-oppilaana Jenkeissä 2000-luvun puolivälissä. Matkalta hän omaksui uusia kulttuurisia piirteitä. Pitkään mulla oli esimerkiksi semmoinen, että siellä aina valokuvissa aina hymyillään samalla tavalla, sillä että hampaat näkyy ja jokainen valokuva on semmoinen poseeraus. Niin se oli tosi pitkään mulla semmoinen, että mä olin joka kuvassa sillä. Mutta sitten taas siellä oli ehkä semmoisia piirteitä, mitä mä en missään nimessä halunnut itselleni siinä kulttuurissa. Esimerkiksi niiden se, kun suomalainen kysyi, että mitä sulle kuuluu, niin se haluaa tietää, että mitä sulle oikeasti kuuluu. Ja ne ei tosiaankaan halunnut tietää, mitä mulle oikeasti kuuluu. Se oli vaan small talkia. Niin semmoinen pinnallisuus, niin sitä ehdottomasti niin en halunnut sitten sieltä matkaa. No miten sitten, kun sä oot käynyt siellä Sri Lankassa, niin tuliko sulla siellä semmoinen jotenkin kotoinen olo? Tai tuliko jotenkin, että sä ymmärsit paremmin jotakin sun omia ajatuksia, tai että tänne mä kuulun, tai täältä mä oon niin lähtenyt? No itse asiassa tuli, me oltiin siis, tehtiin tämmöinen juurimatka, kun mä olin 15, ja silloin itse asiassa tuli semmoinen, että vau, että kukaan ei esimerkiksi tuijota mua täällä, että täällä ihmiset katsoikin mun vanhempia, jotka on valkoisia. Ja silloin mä mietin, että oi, että itse vähän siistiä. Sitten me mentiin sinne mun biologisen perheen luo, niin tuli semmoinen hetkellinen yhteenkuuluvuuden tunne, että tämä ihminen näyttää multa, että mä oon niin mun biologinen äiti ja tuon se mun biologinen veli. Mutta se hirveän nopeasti romuuttui, koska ei ollut yhteistä kieltä, ei ollut yhteistä historiaa, eikä mitään muuta tapaa kuin tulkki kommunikoida. Jyrkäs on joutunut selittelemään omaa kulttuurista taustansa joissakin tilanteissa. Varsinkin silloin, kun olin ravintolassa töissä, niin paljon kysyttiin, että no miltä se tuntuu olla Suomessa ja kaikkea, mutta no puhutpa sinä hyvin suomea. Jyrkäs toivoo, että voisi opettaa kulttuurista moninaisuutta lapselleen. No ainakin toivoisin, että me voitaisiin matkustaa yhdessä ja hän voisi nähdä siinä maailmaa ja huomata, että on paljon muutakin kuin vain tämä kotoa Suomi ja että ihmisiä on eri värisiä ja näköisiä ja puhuvat eri kieltä ja se on hirveä rikkaus, että osaa puhua eri kieliä. Kulttuuri ja raha kulkevat monin tavoin käsi kädessä. Siinä, missä erilaisia kulttuurisia ominaisuuksia hyödynnetään taloudellisesti, myös urheilussa liikkuvat isot rahat. Eurooppalaiset jalkapallon suurseurat julkaisivat muutama viikko sitten tiedotteen, joka aiheutti suuren vastareaktion sekä faneissa että jalkapallon kattojärjestöissä. Seurat tiedottivat julkaisevansa Euroopan superliigan, eli suljetun jalkapalloliigan, jossa pelaisivat vain parhaat. Liigan perustamisen motiivina on vahvasti raha, mutta perustajat eivät tulleet ajatelleeksi sen vaikutusta jalkapallokulttuuriin. Huhtikuun 18. päivä jalkapallomaailma järkkyi kuullessaan uutisen Euroopan superliigan perustamisesta. Vain vuorokautta myöhemmin idea haudattiin. Kyseessä oli yksinkertaisesti Euroopan suurseurojen yritys kahmaista huippujalkapalloon kohdistuvat rahavirrat itselleen. Tilanne on viime vuosina ollut se, että suurimmat seurat eivät ole tyytyväisiä siihen, kuinka paljon he saa siitä kilpailusta, jossa he kokee olevansa suurimpia vetonauluja, kuinka paljon he saa sieltä tuloja, ja siinä on paljon liikkuvia osia, niin kuin esimerkiksi näistä Superliigan seuroista monet, vaikka Arsenal tai AC Milan ei ole viime vuosina ollut riittävän hyviä omissa sarjoissaan, jotta he pääsisivät pelaamaan sitä mestarien liigaa, niin tämä Superliiga olisi omalla tavallaan myös sitten poistanut sen ongelman, kun he olisi ollut joka vuosi mukana ja tulovirtojen kasvaminen tai pysyminen sellaisella tasolla, mikä heitä tyydyttää, niin olisi ollut ikään kuin taattu. Suurseurojen omistuspohja on viime vuosina muuttunut. Omistajiksi on tullut miljardöörejä, joiden sydän ei pala niinkään jalkapallolle kuin ajatukselle tehdä omistamallaan seuralla mahdollisimman paljon rahaa. Ihan ymmärrettävähän tuo oli sinällään omistajien puolesta, että rahaahan he koittavat tehdä ja mitä Ylekin varsin hyvin kirjoitti jalkapallobisneksestä juttua, että se on eurooppalainen jalkapallobisnes on todella huonoa bisnestä, että se on enemmänkin rikkaiden harrastustoimi kuin rahantekokone, että sinällään ymmärrän, että sitä yritettiin, mutta se ei ehkä eurooppalaiseen jalkapallo
maailmaan sovi tuollainen suljettu sarja, mutta rahasta ja vallastahan siinä oli kyse. Ei ole mikään yllätys, että suurseurat haluaisivat kääntää rahavirrat itselleen. Maailmanlaajuisesti seuroilla on miljardeja seuraajia, suuri osa lähetystuloista ja muista rojalteista jää tällä hetkellä UEFan taskuihin. Niin kuin paikalliset fanit ja ne stadionilla olevat fanit, ne ei ole enää niin relevantteja näille isoille seuroille, koska tavallaan sinne vaikka nyt Arsenalin Emirates Stadiumille saat sen 60 000 fania kerralla, mutta sitten sen lähetyksenhän saat skaalattua niin kuin miljardeille. Että jos nyt mietitään vaikka, että vaikka nämä jättiseurat pääsis vaikka itse myymään suoraan kaikkien omien niin kuin matsien oikeudet, niin sehän niin kuin moninkertaistaisi vielä nykyisestä ne niin kuin TV-rahat, koska jos nyt ajatellaan vaikka, että se olisi vaikka 1 euro per peli, niin vaikka niin kuin Barcelona tai Chelsea tai tämmöiset, niin kyllä se varmaan niin kuin olisi niin kuin satoja miljoonia per peli, mitä siitä tulee. Rahavirrat on valtavan isot ja nyt ne on kohdentunut maailmassa siten, että se on ikään kuin pyramidi, että on pieniä seuroja, pieniä tekijöitä, vaativattomia ihmisiä sillä pyramidin alhaalla ja se pyramidin kärkeen nousee sitten nämä superseurat. Ja nyt sitten kun on käynyt niin, että superseurat on aika lailla viimeisen 15 vuoden aikana muuttaneet omistusta ja on tullut niin kuin jalkapallon ulkopuolisia bisnesomistajia Amerikasta ja arabimaista, niin he ovat sitten laskeskelleet, että niin kuin katkaistaan se pyramidi ja otetaan ne rahavirrat itselle ja saadaan sitten yhä niin kuin isompaa toimintaa. Real Madridin puheenjohtaja Florentino Perez uskoo Superliigan palaavan vielä. Isomman toiminnan lisäksi velkaiset suurseurat tarvitsevat myös pelastajaa. Nähtäväksi jää, onko miljardiveloissa uivilla suurseuroilla, Real Madridilla ja Barcelonalla mitään mahdollisuuksia selviytyä hengissä ilman Superliigaa. Tässä olivat lähetyksemme aiheet. Lisää näistä voit lukea Vinkkanyysin verkkosivuilta.